Suomi-Somalia-seura jakaa kasvomaskeja itähelsinkiläisessä Puhoksen ostoskeskuksessa. Itä-Helsingin koronatilan on yksi pääkaupunkiseudun synkimmistä. Helsingin tartunnoista liki joka kolmas on todettu muilla kuin suomea, ruotsia tai saamea äidinkielenään puhuvilla. Keväästä tähän päivään saakka Helsingissä on todettu vajaat 6900 tartuntaa. Maahanmuuttajataustaisten ihmisten tartuntojen yhtenä syynä ovat isot perheet ja yhteisöllisyys. Kaupunki on jakanut tietoa useilla kielillä, eri formaateissa, monessa paikassa, aina verkkosivuista päiväkoteihin. Apuna ovat olleet erilaiset järjestöt. Suomi-Somalia-seuran mukaan nyt pitää keskustella tartuntojen syistä. Pitää keskustella, miksi näin on? Miksi näin on? Miten me voidaan tehdä näiden ihmisten elinolojen parantamiseksi, syrjinnän lopettamiseksi, rasismin lopettamiseksi, vähentämiseksi, jotta sitten ihmiset voivat hyvin ja pystyvät olemaan yhtä vahvoja kansalaisia ja pystyvät torjuamaan tätä tautia yhtä tohokkaalla. Ja silloin pitää olla isompia asuntoja, asuntopolitiikkaa pitää muuttaa, kotoutumispolitiikkaa pitää muuttaa, sosiaalinen osallisuus ja osallistuminen pitää muuttaa. Tässä on kaikkia tällaisia isoja asioita, mitä Suomessa ei tavallaan nähdä tällä hetkellä.